on AT Lastenturvan esittelyvideo ABC Design Flamilux yhdistelmävaunusta. Flamilux on yhdistelmävaunu, jossa on erittäin hyvä joustus ja kevyt runko. Toimii sekä rattaana että vaununa. Kun yhdistelmävaunua käytetään vaununa, siinä on tällainen kova kantopassi. Kova kantopassi on erittäin kilava ja toimii matkasänkynä lapsen ollessa pieni. Kantopassista irrotetaan jalkapeite ja yhdistetään se tähän rattaan mukaan tulevaan istuinpehmusteen, jolloin siitä tulee makuupussi. Näin siitä on hyötyä myös tulevaisuudessa. Turvapaari on säädettävissä. Samoin jalkatuki ja termoja. Osassa on 5 pistevaljaat, jotka ovat erittäin leveät. Työntösuunta vaihtuu kätevästi ihan aisaa heittämällä. Ja jarrut menee yksinkertaisesti ja kevyesti täältä. Kesällä rattaassa irtoaa kuoman takaosa. Ja saamme aurinkolipaa. Huomussa on myös kurkistusluukku, niin näkee mitä se taapero siellä touhuu. Kasaan vaunut menevät näppärästi. Ja pyörät irtoavat yksinkertaisesti nappia painaa. Halutessaan rungon voi lukita myös kasausmekanismin lukitus.